Mä löysin täältä Samu Haaverin. Moikka! Moikka moi. Mitä kuuluu? Hyvää. Uusi vuosi on lusittu ja 2015 täällä Suomen Voice-hommissa Tarjan tiimissä, Tarjan tukipilarina ja ihan sikakivaa. Sut tosiaan nähdään tällä kaudella Tarjan apucoachina. Miten sä päädyit tää pestiin? No itse asiassa soitettiin tuotannosta, että kiinnostaako tämmönen, että mä oon vähän ehkä tutustunut formaattiin ja on tuttu miten tää homma menee ja totta kai ihan sikakivaa tavallaan. Me ollaan mun mielestä bändin kanssa 6 eri maassa tekemässä erilaisia Voice of-juttuja. Romaniasta, Tšekkoslovakiassa, Liettuassa, Puolassa, nyt Suomessa ja tietysti Saksassa. Ja mä tykkään tästä touhusta, tää on tosi kivaa. Niin, sut tunnetaan nykyään myöskin The Voice of Germanyn tähtivalmentaja. Miten sun saksa oikein sujuu? No tosi huonosti, kiitos kysymästä. Opeta mulle joku saksalainen lause. Joku semmonen, että mä en enää ikinä tarvii mitään muuta tietää kuin just tää lause. Okei. Sä voit sanoa niin kuin baarissa jollekin illalla sä näet siinä baaritiskille jonkun komeen saman tai vastakkaisen sukupuolen edustavan, sanoa, du bist so großartig, du kommst weiter. Saksan Voice of Germany, Voice of Finland, mitkä on suurimmat erot produktioissa? No kyllä tää on aika samanlainen ympäri Eurooppaa, mitä me ollaan näitä käyty katsomassa, että Suomessa on tietysti paras bändi kaikista Voice of-tuotannoista, koska Lenni-Kalle Taipale on vaan niin hyvä ja ihana Niin. ja niin kova pelaa sählyä myös. Aika samanlainen fiilis. Tää on semmoinen positiivinen ohjelma, missä ei olla tuomareita niin kuin jossain näissä nimeltä mainitsemattomissa muissa, vaikka esimerkiksi Idolsissa tai Popstareissa ja muissa. Tässä ollaan valmentajia, eli coacheja, eli yritetään saada parhaat laulajat omaan tiimiin ja sitten ruvetaan tekemään niistä parempia. Siksi mä oikeastaan lähdin tähän mukaan, että tässä ei niinku tuomita ihmisiä niinku kadotukseen tai musiikkiuralle, vaan tässä enemmänkin niin otetaan raakileita omaan porukkaan ja sitten kimpas ruvetaan miettimään, miten niistä saadaan kaikki irti. Oletko sä kerännyt kiintyä Tarjan tiimiläisiin? Siellä on tosi hyviä tyyppejä. Jotenkin on niin ihanaa tehdä. Meillä on aika paljon siis muualtakin Suomeen muuttaneita Tarjan tiimissä varsinkin, mutta ihan niin kuin tavallisia ihmisiä. Mä en tiedä, mitä aikaisemmilla kausilla on ollut tässä vaiheessa, mutta tosi normaalia tyyppiä. On kouluopettajaa ja on taksikuskia tai niin kuin erilaisia niin kuin tyyppejä. Et ei silleen niin kuin ammattilaulajia niinkään, vaan persoonia ja tavallisia tyyppejä niin kuin sä ja mä. Olisiko sulla ikinä pokkaa itse osallistua tällaiseen formaattiin? Ei ikinä, mä oon miettinyt sitä niin monta kertaa. Kela, että siinä on niin kuin joku 130 vai monta niitä tulee siihen niin kuin blind audition, siihen jakkarat kääntyy vaiheeseen, niin sä meet tonne hiljaiseen huoneeseen ja siinä on just ihan sikahyviä laulajia ollut laulamassa ja jengi arvioi, en mä menisi sinne ikinä, ihan kamalaa. Hirveä ajatus. No, mutta sulla on käynyt hirveä munkki sitten. Niin, ehkä se on just hyvä, että mä en mennyt mihinkään laulukilpailuihin.